Vaikean pelin päätteeksi 2-1 voitto ja 3 pistettä tänne, jäi tänne Raksilaan, niin summaatko illan ottelu erä-erää? No ehkä erä oli vaikea, että Jukurit mun mielestä vähän paino päälle ja ei saatu ihan, mä tiedä, saatiin mä oikein yhtään paikkaa. Muutama siihen loppuun ja sitten toisen erään eka puoliskokin oli vähän vaikea, sitten alettiin kääntää sitä ja kolmas oli mun mielestä ihan selkeästi meidän. Onneksi saatiin pari maalia. Oli vähän vaikeuksia niiden kanssa, alkaa nyt vähän pomppaa. Mikä se oli se juttu, minkä myötä se peli lähti sitten kääntymään Kärpille päin siinä toisen erään aika? No en tiedä mitä yksittäistä, jaksettiin luistella. Ehkä mä otin liikkeessä vähän edes tuota loppua kohden. Se luulisi oleva. Sinun Saku Mäenalasen ja Antti Kalaputa ketulta tänään varsin hyvä ottelu, niin miltä se peli on maistunut noiden herrojen kanssa tässä? Hyvä, on maistunut. Jalka liikkuu kaikille ihan hyvin, niin sitä kautta päästään paikalle. Nyt on onneksi mennyt sisään, että alkukaudesta oli vaikea ja jospa se nyt lähtisi pomppiin. Kerro vähän siitä maalista, johon teit esityön tuossa kolmannessa erässä. Siellä vähän pomppi toi kiekko mulle sit, Saku jätti. Ja sitten pääsin kiertämään maaliin, en tiedä missä sitten pakitui ja pääsin ajaa maalille siitä hyvin ja pomppasi ripari. Tuli hyvin se ja Saku teki maali. Kerrankin näin. Sait pelin lopulla paljon vastuuta tuossa, kun maalin johtoon puolustettiin. Niin mitä siinä viimeisen minuutin aikana käytiin läpi ketjukavereiden kanssa? No ei. Omat paikat ja otetaan kiekko ulos, kun saadaan paikkaa. Ehkä maalikin tehtiin. Se jäi haaveen. Tiistaina sitten vielä yksi ottelu ennen joulutaukoa, niin vieläkö riittää virtaa siihen? Joo, riittää. Nyt on alkanut vasta kulkea viime aikoina. Siitä vielä voitto, niin hyvillä mielin joulutaukoa.